Morjesta kaikille, se on Korreli tässä ja tervetuloa seuraamaan uutta Tiny Tina's Wonderlands-aiheista videota, jossa esittelen muutaman mielenkiintoisen legendaarisen aseen. Koska useimmiten esimerkiksi silloin kun mä aloin tätä pelaamaan, niin mulla ei ollut mitään tietoa siitä millaisia nämä aseet on, onko ne samankaltaisia mitä ne esimerkiksi oli esimerkiksi Borderlands-peleissä. Varmasti osa on ottanut vaikutteita siitä, koska osa aseista nyt on vaan siirtynyt sitten pelistä toiseen peliin ja tälleen, niin tämän videon tarkoitus on helpottaa asevalintoja, asevalinnan niin kuin päättämistä, mitä sä haluat käyttää, koska pääsääntöisestihän jokainen tulee luultavasti, joka pelaa peliä, niin käyttämään legendaarista asetta anyways, koska legendaariset aseet on useimmiten parhaimpia ja legendaariset esineet yleisesti ottaen. Mutta pitemmittä puheitta, mennään ensimmäiseen aseeseen, joka on siis tämä, mikä minulla on kädessäni. Kyllä, tämä on sniperi. Mutta ei tavallinen sniperi. Kyseessä on Drill's Fury. No, tässä tapauksessa Chillin Drill's Fury of the Cursed Clock Tower. Näytän tästä statsit. Ja yleisesti ottaen legendaarisessa aseessa useimmiten on jotain spesiaali statseja sun muita. Tai jotain effektejä. Ja mikä tässä sitten on spesiaali? Ensinnäkin tämä on aina tuliase. Tämä ei ole mikään muu elementti. Sen lisäksi tässä on kaksi fire modea. Ensimmäinen on tavallinen sniperi, joka ampuu siis tulta, tai siis tuli ammuksia, joka voi aiheuttaa dotin viholliseen. Jos et tiedä, mikä dotti on, niin se on damage over time, joka on siis tuli-effekti, joka teho lihaa vastaan luonnollisesti siis hyvin. Ja tämä toinen firing mode on sitten sähköpallo, jonka sinä ammut. Se liikkuu hitaasti suoraan, ja kun sä ammut sitä sähköpalloa, se sähköpallo räjähtää, josta sitten tulee sähköä, joka osuu lähellä oleviin vihollisiin, se tekee damagea niihin. Ja kun sen lisäksi tämä luo uusia palloja, noin muistaakseni 5 kertaa, ja sä voit ampua ne kaikki rikki, ja niistä tulee sähköä. Ja se sähkö, mikä siitä tulee, niin se vahvistuu joka kerta ymmärtääkseni, kun orppi räjähtää 100%. Kuulostaa aika kikkailuaseelta, ja itse asiassa sitä se kyllä onkin. Ei mene kylläkään omiin suosikkeihin, mutta aika mielenkiintoinen idea. Ja totta kai me näytetään, miten tämä ase toimii, ja tapetaan sitä varten bossi. So. Näytetään totta kai myös ihan tavalliset nämä modit, tai tämä tavallinen fire modi, joka siis on ihan tulta. Mä en käytä tässä videolla poweria, ainakaan näissä asetestauksissa, eli tämä mun voimaani, mikä tekee siis ton jään, koska mä en halua tehdä siihen mitään ylimääräistä extra damagea sen enempää, ja se selkeyttää asioita, kun sitä ei ole. Tämä on vähän, niin kuin sanoin, tämä on vähän tällaista kikkailua, pitäisi olla suora linja. Ja ensinnäkin nyt vaihdetaan firing mode tässä kohtaa, niin kuin alhaalla näkyy oikealla, siellä luki äsken ihan jotain muuta, siellä luki sniper, nyt siellä lukee explosive orb. Ja odotetaan, että tuo vihollinen tulee. Okei, tää on ihan hyvä. Se pallo lensi jostain suusta ylös. Sen ei pitänyt mennä tonne, mä en tiedä mitä sille tapahtui. Löikö toi bossi sen jotenkin sinne ylös? Pahoittelut tästä, mä en tiedä, että näin voidaan käydä. Mä en nimittäin itse kyllä ampunut sitä sinne, koska... Joo. Auts! Mua ampui vihollinen siis, ja mä tulin todennäköisesti kuolemaan, koska... Menettää varmaan rahaakin. Ei se mitään. Ohi, kun mä tapoin tuossa minionin. Pistetään uudestaan. Aha, se vähän... Ei se kovin paljon ote damagea tuohon. Tästä täytyy ottaa huomioon se, että luita vastaan tässä pelissä jää on paras elementti. Eli kyryo tässä tapauksessa. Mä olen joko huono. Tai sitten mä en ymmärrä, miten tää toimii. Voi toki olla, että noita palloja ei kannattaisi heti ampua rikki. Vaan pitää antaa tehdä näin. Se tekee enemmän damagea tällä hitaasti. Niin kuin huomaatte, vähän kikkailua. Ei mikään
mikään kummoinen tälleen, niin kun, jos haluaa... No, miten tänne sanois? Toi sähkörange, mikä tuosta tulee, on yllättävän pitkä, mutta... Niin, jos tykkää tämän tyylistä asiasta, niin mikä siinä? Se... Siinä täytyy sitten vaan katsella sitä palloa ja ampua sitä. Ihan... Nyt näytetään siis vielä tässä... Otetaan dropi tässä kohta ihan mielenkiinnosta. Tämä dropi ainakin. Näytetään vielä tällä, kun vihollista ei ole. Millainen se on. Ja se ampuu tommosen pallon, jota mä ammun. Mä voidaan taas sen hetken olla siinä. Mä en tiedä kauan se pysyy tossa. Se oli kolmas pallo. Okei, se ehti tuhoutumaan kokonaan. Eli siinä on joku tietty aika, kun se tuhoutuu. Ammutaan uusi. Yksi pallo ammuttunut. Siinä on kaksi, kolme, ja viisi, kuusi. Siinä oli viimeinen pallo, eli yhteensä niitä on kuusi. Niin kuin tuossa alussa sanoin, saa mut sen yhden ensin, jonka jälkeen tulee viisi lisää. Eli se on tuommoinen. Ihan mielenkiintoinen. Mutta käyttäisinkö tämmöstä mielelläni? En välttämättä. Mutta mennäänpä sitten seuraavaan aseeseen. Ja seuraavana meillä on vuorossa A Fragment Rain. Tässä tapauksessa Fragment Rain of the Warlock. Tämän aseen erikoisuus on se, että tämä on aina jäätä. Ja tämä, niin kuin näette, on SMG. Tämä on aina jäätyyppiä, eli Cryota kautta Frostia, miksi se nyt ikinä haluaakaan kutsua. Ja tämähän on siis toisin sanoen tehokas tuota bossia vastaan, jota vastaan taistelen. Ja sen lisäksi nämä ammukset kimpoilevat tästä vihollisesta, mitä sitten ikinä ammutkaan, tai ehkä mahdollisesti jopa seinästä, paha sanoa tässä kohtaa vielä, joka puolelle, joka tekee... Vissiin ne kimpuilevat ammukset tekee vähän isompaa damagea, oletettavasti. Näin minä olen ainakin ymmärtänyt, en ole täysin varma tästä, mutta pääpointti nyt on se kuitenkin, että ne ammukset kimpoilee joka puolelle. Niin kuin näette damagesta 55 kertaa 4, niin ei kuulosta kauhean isolta, jos ottaa huomioon, että tämä on level 40 ase. Eli maksimiase, mikä voi olla statseltaan. Jos ei tai tämän tyyppinen ase. Kyllä ne vähän vaihtelee vissiin ne statsit, mutta siis suurin piirtein, jos ei nyt lasketa kaosleveleitä siis. Joten, pitemmittä puhetta, mennään testaamaan tätä. Ja tälläkään kertaa emme käytä meidän apilityä, koska haluamme tappaa ihan pelkää tällä aseella ja niillä passiivisilla skilleillä ynnä muulla, mitä multa nyt tulee. Tämä pitäisi olla ihan easy peasy. Se heittää sen aseen tolleen, aivan kuten Dediorin aseita heitetään tässä pelissä, ne ovat kylläkin nimellä Dediore. Niin kuin näette, ne ammukset lentelee tolleen tosi paljon. Vammuta vaikka ja se tuhoutui jo. Niin huomasi, että ne ammukset kimpoile. Ai, voin jääs. Ja ne kimpoilee vissiin myös ympäristö, kyllä. Noin, ne lentelee. Ne lentää näemme ihan täysin randomisti. Onko se hyvä vai huono asia? No, tavallaan se on ihan ok asia, ottaen huomioon, että ampuu kuitenkin 4 ammusta. Ja ne vissiin ei lennä samaan suuntaan edes kaikki. Ne jakautuu eri suuntiin. Tän aseen hyvä puoli on se, noin se vähän tolleen, mitä sattuu, mutta siis tän aseen hyvä puoli on se, että tätä on tosi helppo käyttää kuitenkin ja näin poispäin. Tässä on ihan siedettävä tulinopeus, tai kuitenkin SMG, mutta onko tää ihan omalainen ase? Ei, mutta jos ei muuta parempaakaan ole, niin varmasti käytän, koska onhan se nyt hyvä, että kuitenkin toi efekti, että ne ammukset ricochettaa noin. Ne lentää aika mielenkiintoisesti, niin kuin näkyy ylös ja alas ja näin. Ne kyllä hajaantuu tuolla vähän oudosti, että aika useimmiten näemme lentää tänne ylös kuitenkin. Tosin ne vissiin ricochettaa vähän eri lailla, jos se nyt ihan väärässä on, niin noista vihollisista, mitä kattelin. Ehkä saattaa olla vähän enemmän hajoamista. Mutta joo, tästä asiasta ei ole sen enempää seliteltävää, mennään siis seuraavaan. Seuraavana vuorossa on Antique Greatbow, ja
Kun tämän aseen ensimmäistä kertaa saa, niin tämän nimi on Unused Antique Greatbow, jonka jälkeen siitä tulee, kun kerran ampuu, niin Used Antique Greatbow. Ja se, mikä tässä aseessa on erikoista, on se, että niin kuin äsken huomasin, että tämä nimi muuttuu, kun tätä käyttää kerran. Ja mitä tälle aseelle silloin tapahtuu? No lähtökohtaisesti, kun tämän aseen saa, niin tässä on iso damage, todella iso damage. Tyyliin tuossa damage-kohdassa, missä lukee nyt 366 kertaa 7, niin siinä on joku 3000 kertaa 7 about jne. Ja, eli sitten kun tätä kerran käyttää, niin tämän aseen damage laskee 90%. Kuulette aivan oikein, 90%. Ja myyntihinta laskee 60%, eli tämä on arvottomampi silloin, kun tämä on käytetty. Ja tätä asetta ei voi myöskään enchanttaa, eli laittaa enchantmenttia, niin kuin esimerkiksi tässä mun aseessani, melee-aseessa, missä lukee enchanted, niin tämä on enchanted tätä ase. Ja tähän greatbowiin ei saa sitä enää laitettua sen jälkeen, koska se enchantmentti menee siinä, kun sä ammut ensimmäistä kertaa. Ja mikä tästä aseesta sitten tekee mun mielestä mielenkiintoisen? No oikeastaan se, että miten tämä toimii, että sä käytät sen kerran, niin sen damage laskee. Mutta se damage ei ole siitä huolimatta mikään kovin huono, kun se on laskenut. Koska kun me tehdään nopea lasku, esimerkiksi toi 366 kertaa 7, niin se on noin 2500 damagea, jos kaikki ammukset osuu viholliseen. Niin se ei ole missään nimessä huono damage sniperille. Minun mielestäni. Toki tässä täytyy ottaa huomioon se, että tämä mun ase on 38-levelinen, että jos tämä olisi pari leveliä korkeampi, niin damage olisi myös isompi. Mä olen tykännyt tästä tosi paljon, vaikka tämä käyttääkin, ainakin tämä mun versio, käyttää kaksi ammusta kerrallaan, ja voi olla, että se käyttää aina kaksi ammusta. Mutta se ei ole mulle ollut ongelma, ehkä mun puilinen takia. Mutta mennäänpäs testaamaan sitten tätä asetta, millainen se on. Totta kai mä yritän tähdätä päähän vihollista, koska kyseessä on sniperi. Let's go. Oho, nyt meni vähän ohi. Ottakaa huomioon tosiaan, että toi ottaa enemmän damagea tosta jäästä toi bossi. Tässä ei välttämättä tarvita edes mitään. Ei tarvita välttämättä edes mitään tähtäämistä. Niin kuin huomasit, että se kuoli aika helposti. Ja se johtui tietysti siitä, että siinä on se tyyppi etu. Ja toi, olen tykännyt tosi paljon tästä. Tätä voi ihan hyvin käyttää tälle juoksemalla vaan hyppiä tällä ja ampua, jos vaan osaa tähdätä. Tuossa on kuitenkin tähtäin näkyvissä. Että kuinka paljon toi heikkenee sitten toi tarkkuus, niin siitä en saa sanoa. Mutta kyllä tää on tehokas ase siitä huolimatta, sitä ei voi kieltää. Mä haluaisin tästä ehdottomasti kyllä paremman version. Katsotaan tässä kohtaa nyt, kun videolla ollaan, niin näytetään nyt mitä droppeita, että sitten tuli legendaari. Sitä tuli Torkuen Sinko, menee ehdottomasti myyntiin, en tee sillä yhtään mitään. Ja sen lisäksi täältä tuli melee-ase. Mutta te saatte katsoa niitä statseja, voitte kelata video taaksepäin, jos haluatte tai katsoa mitä se luki. Me pysytään kuitenkin aiheessa, joten mennään seuraavan aseen pariin. Seuraavana meillä on vuorossa automatic.exe. Tässä tapauksessa Rioting Automatic.exe tai Exe of the Coast. Ja tämän aseen erikoisuus on siis se, että tässä ammukset myös ricochettavat, eli leviävät ympäriinsä maksimissaan 3 kertaa, kun ampuu. Mutta se ei ole se paras asia tässä aseessa, vaan se, että sä pystyt träkkäämään vihollista tällä aseella. Ja ne ammukset menee aina siihen kohteeseen, kun sä ammut. Tai ainakin uskoisin, ellei sitten ole joku seinä sillä lailla, eikä ne pysty jotenkin mukaan osumaan siihen. Ja eli toisin sanoen tässä on kaksi fire modea. Tässä on tavallinen, eli se kun sä ammut, ja sitten toinen mode on se, kun sä vaihdat siihen trackkäävään tracker darttiin itse asiassa.
ja sitten sen jälkeen se träkkää vihollista 8 sekuntia, ja ne ammukset osuu aina siihen. Kuulostaa todella hauskalta. Damage ei ole mikään kauhean kummoinen. No, itse asiassa on se ihan hieno, jos nyt puhutaan 450 damagea, koska tämä kuitenkin nämä ammukset hakeutuu aina tuohon viholliseen, niin pitäisi olla niin helppo osua. Niin ei me ainakaan ammukset ohi. Ja kokeillaan sitten heti tätä darttia, koska se pitää sitten osua viholliseen, niin jos me tehdään näin, ja mä ammutaan tonne, te huomaatte, että vihollisen healthipaari laskee koko ajan. Aivan kuten sen pitääkin. Ja nyt ei vissiin enää tarvitse laskea, enää, koska itse asiassa ladataan ase ensin. Mä saisin latausnopeutta, jos mä löysin vihollista, mutta ammo pelaaminen nykyään tehty helpoksi, ei tarvitse mitään tehdä. Ja nyt se kuoli. Kuten näitte, mä ammuin ihan metsään ja mä tapoin sen silti. Siinä on tämän aseen vahvuus. Täytyy kuitenkin muistaa, että se on 8 sekuntia, että ei saa ampua ohi ei saa ampua loputtomasti ohi, koska jossain kohtaa ne ammukset ei enää mene siihen kohteeseen. Ja tietysti en muista enää mitä olin sanomassa. Joka tapauksessa ei se nyt ole kovin vaikeeta ampua vihollista, jos ihan totta puhutaan. Tässä on kuitenkin tähtäin. Ennen kuin näkyy noi ammukset ricochettaa tolleen. Niin kuin kuuluukin. Tässä on todella iso lipas, ainakin mulla. Ja siis mun statsien takia totta kai mulla on statsit nostaa lippaan kokoa myös. Mutta tässä on muutenkin aika iso tää base lipas, niin kuin näkyy. 69 ja mulla on 110. Et tämä on hauska ase. Tää on yksi omista lemppareista tällä hetkellä ehdottomasti. Vaikka ei olekaan järisyttävän tehokas, mutta jos haluaa pelleillä ja träkätä vihollista ja ampua ihan mihin sattuu, niin todella hauska siinä mielessä. Onneksi tämä ase ei ole kuitenkaan sidottuna vissiin mihinkään, ymmärtääkseni mihinkään tiettyyn elementtiin, että se voi olla joku muukin kuin sähkö. On todella hauska ase, sanon sen vielä kerran, jos en sanonut. Mutta mennään sitten seuraavaan aseeseen. Ja seuraavana meillä onkin vuorossa Live Wire. Tässä tapauksessa Inspiring Live Wire of the Wind. Tämän aseen erikoisuus on se, että tämä on aina sähkötyyppiä tai valotyyppiä, miten nyt haluaa sanan lightning kääntää sitten. Tässä on iso chanssi, että kun sä ammut vihollista, niin se sähköttää myös muita vihollisia, jotka ovat lähellä. Ja joka toinen melelyönti, minkä sä teet, niin se on sähkö. Silloin kun tämä ase on käytössä luonnollisesti. Tai oikeastaan se tekee niin kuin elemental damagea. Mä en ole kokeillut sitä käytännössä, että miltä se näyttää, mutta tässä tullaan testaamaan myös sekin. Mun täytyy vaan vaihtaa ase, koska toi on sähköä, niin täytyy katsoa, että tuleeko siihen viholliseen sähköefekti vai ei. Otetaan vaikka tämä. No ei oteta koska toi auttaa meitä liikaa. Eikö siis tämä auttaa liikaa? Otetaan vaikka tämä. En katsonut mitä siinä oli, mutta ei se ole niin tärkeää. Niin voidaan sitten testata siinä samalla. Tässä on tyyppi. Tämä Dark Magic. Katsotaan tuleeko siitä sähköefekti. Tämän aseen kanssa ehkä pitäisi tulla. Mutta niin kuin sanoin, tärkeintä tässä asessa on se, että tai se ominaisuus on se, että se sähköttää lähellä olevia vihollisia, kun sä ammut yhtä. Siinä näkyy semmonen paksu viiva. Erämästi. Kärsi. Hyvä, kun ei näe tätä vihollista tyyli. Mennäänpä settimään tätä vihollinen ja sitten lyödään vaikka tätä. Niin kuin näkyy, siinä tuli sähkö äsken. Tosta ei tullut. Koska se ei ollut joka. Nyt mä lyön tätä, siitä tuli taas sähkö.
mä ehtin osuus. Mennään tätä lyömään vielä. No niin. Ammuta sitten. Oho. Mennään tosi nopeasti. Toimiks tässä? Toimiks tästä sähköä? Ei. Ja täytyy vissiin olla melee. Lyönti kai. Niin kuin huomaatte, ei ole mikään järin tehokas loppujen lopuksi, mutta se johtuu tietysti siitä, että ton heikkous ei olekaan sähkö. Mutta hauska ase. Ehdottomasti tykkään tästä ja tykkään myös aseen ulkonäöstä. Mä ammuin äsken, kun kuulette, siitä ei kuulun, tai siis siitä ei tullut sähköä. Mä ammuin uudelleen, siitä tuli sähkö. Ei tullut sähköä, ei tullut sähköä, tuli sähkö. Silloin kun siitä tulee sähköä, silloin se saattaa osua muihinkin vihollisiin ja sähkö. Ja tämä ase oli tämmönen. Tässä ei ole mitään sen erikoisempaa. Tietysti tässä on myös toi modi, voi vaihtaa burstin tai full auto. Mä käytin äsken full auto, koska mä tykkään full autosta. Mutta jos tykkää burstista, niin tämä ase on myös niille pelaajille, ketkä tykkää burstista. Burst. Mutta mennäänpä sitten seuraavan aseen pariin. Seuraavana meillä onkin vuorossa Skeep Rod. Tässä tapauksessa Voltaic Skeep Rod of the Chapter. Ja tämän aseen erikoisuus on se, että tämä on aina lightning, eli sähkö. Ja tämä ampuu nuolia, jotka jää viholliseen, niin kuin tuossa lukee, viholliseen 6 sekunniksi ja tekee 3% damagea jokaista nuolasta. Tai extra damagea, näin minä ymmärtäisin. Jokaista nuolasta, joka on jäänyt. Tai no, noin voisi ymmärtää, että se on kasvava damagea ainakin, näin mä ymmärrän, mutta jokaista nuolasta, mikä on kiinni. Ja tässä aseessa on 2 eri firing modea. Itse käytän tätä oletusfiring modea. Tässä ei ole mitään sen kummempaa oikeastaan. Mitään erikoisempaa, mutta niin kuin näette, niin latausaika on aika nopea, 0,8 sekuntia, ja sitä saa vielä pienennettyä entistä enemmän, varmasti jollakin skilleillä tai statsimuutoksilla. Fire rate on 10,14 sekunnissa, sekin on tosi paljon. Sniperi kuitenkin kyseessä, sniperiase. Damage on 605, joka on aika hyvä. Se on loppujen lopuksi aika iso, ja tämän aseen lippaan tyhjentää myös tosi nopeasti, ja tarkkuus on 96%, se on todella tärkeää myös olla iso. Ja tämä on ehdottomasti yksi mun, oli väärä ase kädessä, mutta tämä on ehdottomasti yksi mun lempiaseitani. Silloin kun mä sain tämän, niin mä voisin sanoa, että rakastuin tähän. Mä tiedän, että tämä ei ole kovin niin kuin käytännöllinen jokaisessa tilanteessa, koska tää on sähköä, mutta mä vaan yksinkertaisesti rakastin tätä. Ammutaan tällä perusmodella. Ladattu. Mikään toinen sniperi todennäköisesti ei tässä pelissä ammu yhtä nopeasti, en ainakaan usko. Mä en nyt näe tota vihollisen päältä, mutta tällaisia osuu. Mä menen ihan hemmetin nopeasti täällä. Täällä meikäläinen vaan kirjoittaa. Mutta joo, niin kuin huomasit, että siinä meni aika monta ammusta ja mulle ei jäänyt kyllä tonne enää varaa pateja 5 kappaletta. Pääskohan täältä jostain arkusta vähän lisää. Täällä on kyllä näitä arkkuja, että niistä voisi kuitella saada. Sieltä tuli vähän sen. Sieltäkin tuli. Ja otetaan sitä toinen firing mode, tää semi-auto. Tässä on muistaakseni parempi zoomi, kyllä. Tää ei pysty ampuun sarjaa, tää mode. Täytyy aina painaa joka kerta. Tää ampuu kyllä nopeasti, tää voi hakata nopeasti ja tällä ei ampua. Tää lataa silti nopeasti. Mä tykkään, että tää ei vaihda kuitenkaan onneksi tää lipas nyt tyhjä, niin tää ei vaihda sitä modea siihen alkuperäiseen tai siihen defaulttiin, mikä on hemmet hyvä asia.
Mut mä en tykkää, niin kun, siis tää hanan puu tosi nopeasti, mutta tää ei ole se, mistä mä tykkään tässä, koska niin kun tiedätte, niin sniperit yleensä on semmosia, että ne heidän ei pysty ampumaan sarjaa. Ja tää on poikkeus. Poikkeuksellinen. En tiedä, onko tässä pelissä toista tämmöstä, joka ampuu näin nopeasti, mutta jos on, niin saisinpa senkin. Niin kun näette, jali lipasen tyhjä ja ammukset loppu myös, koska joo, tän asen kanssa tyhjenee tuossa nopeasti. Mutta tykkään tästä silti, vihollinen kuoli suht nopeasti ja tämä on varmasti tehokas kilven tuhoaja, jos ei muuta. Mutta sitten onkin aika mennä viimeisen aseen pariin. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, meillä on Red Hellion, eli meidän tapauksessamme Burgeoning Red Hellion of the Dead Zone. Ja tämä on haulikko, joka ampuu siis sarjaa. Voi ampua ihan vaan pitää nappula pois, niin ampuu niin kuin olisi rynkky. Mutta tämä ei ole mikä tahansa haulikko, vaan tämän haulikon erikoisuus on se, että jokaisesta 10%, mitä sä saat lisää speedia, niin tämä antaa sulle yhden pelletin lisää, kun sä ammut. Toisin sanoen, tämä ampuu yhden ammuksen lisää. Oletuksenahan tämä on siis 172 kertaa 4. Mutta jos sulla on esimerkiksi 10% lisää speedia, niin sehän on silloin 5 luonnollisesti. Ja esimerkkinä on tämä mun miakkani, joka antaa siis 40% speedia, tai tämä keppi, 10 sekunniksi. 40% extra speedia, kun lyö vihollista, joka tarkoittaa siis sitä, että se olisi niin kuin 8 pellettiä silloin, jos siis se lasketaan näin. Ja mulla ei ole mitään hajua siitä, että mikä se pellettikäppi on, mutta sen kyllä huomaa sen pellettien määrän eron sitten, kun sitä speedia on oikeasti tosi paljon. Tämä on todella tuhoisa ase, ja tämä on heittämällä tällä hetkellä yksi mun lemppari aseista tässä pelissä. Sopii mun buildiini, koska mä oon kasannut rakentanut mun buildin niin, että mä panostan frost, eli jää, sekä lightning, eli sähkö. Damage. Ja katsotaan tässä, mä näytän nyt ensin. Mä ammun ja liikun ja ammun niin kuin ammuksen kerralla. Te näette, että se ampuu 4. Te voitte, tossa näkyy äsken 4, se on maksimissaan, tai siis se on tällä hetkellä se 4, ostetaan ammukset vielä. Ja mä yritän näyttää täällä, ja jos menee hyvin, niin mä saan näytettyä sen, miten se ammusmäärä muuttuu. Otetaan nyt vaikka, mä saan speedia siitäkin, kun mä nyt tapaan ja sähkötän noita, mutta lyödään nyt vaikka esimerkiksi tätä kaveria tässä. Meni ohi, vai osuksessa? Osuksessa edes. Mä en tiedä, nyt ainakin osu. Niin te näette, että ammusmäärähän kasvoi. Se on ainakin, sitä on vaikea hahmottaa, mutta se on enemmän kuin 4. Sen verran pystyn sanomaan. Ei sinä siellä, tulkaa tänne. Ei ne auta kyllä damakea juuri yhtään mitään, kun ne silloin kun on maassa. Lyödään tätä uudestaan. Tossahan on enemmän kuin. Joo, ihan selvästi tossa oli enemmän kuin 4. En osaa pysty oikein laskemaan tosta, mutta sitten tosiaan kun mulla on speedia tosi paljon, siihen tulee vielä lisää pellettejä. Joten it's showtime. Nyt näette, että on, jaa, no, muhun osuu taas joku. Voi ei. Onneksi tää ampuu pitkällekin, mutta mä en kyllä saa tota mitenkään. En saa kyllä mitenkään kaadettu tota. En halunnut vaihtaa asetta. Kokeillaan uudelleen. Mut tätä asetta on kyllä ilo näyttää, koska tää on todella tehokas oikeesti. Mä en voi vähätellä tän aseen tehoa. Mutta täytyy totta kai muistaa, että sillä on merkitystä, kuinka nopea hahmo sun on. Ja mä tykkään tosi paljon speedistä. Mä oon aina tykännyt, siis movement speedistä. Oon tykännyt tota aina Borderlands-peleissä siitä. Ja sen takia mun buildissa onkin paljon speedia myös. Mä en halua sitä kylläkään ihan reisin paljon, mutta ihan liikaa mä en kuitenkaan halua, koska se ei oikein hyödyllistä enää. Mut tehdään vaikka näin, että tapetaan tämä. Mä näytän sen, kuinka nopeaksi mä pääsen. Esimerkiksi, missä sä oot siinä? Oh,
Can't catch me! Can't touch me! Ammukset loppuu lippaansa tosi nopeasti, se nyt ei varmaan yllätys. Ei mikään kauhean tehokas, niinku huomaatte, koska väärä... Oho. Koska väärä tota, elementti. Hyppäskö se alas? Pääsi hyppäs alas. Miksi ei? Mä saisin vieläkin nopeammaksi tämän hahmon, jos mä haluaisin, mutta... Annetaan sen olla. Mut joo, tällä tavalla mä saisin maksimoitua sen damagen. Jos mä vaan tekisin noin, että mä ladatan otan sen vielä. Tehdään näin, että lyödään sitä kerran. Sitten kuoli. Sitten... Jep. En ehtinyt lyömään. Enää. Katsotaan mikä legendaarin sieltä sitten tuli. Tässä kohtaa nyt kun sellainen tarjottiin. Sieltä tuli Knuckles Saw Blades. Ei mitenkään kauhean mielenkiintoinen oikeastaan tuo. Ja mä vielä näytän yhden kerran tämän aseen. Ihan sen takia, koska mä haluan näyttää tämän full tämän niin kuin aseen potentiaalin. Mutta sitä ennen mä vielä näytän tämän aseen, tämän melee-aseen, mitä mä käytän. Tämä on mun lemppari tällä hetkellä. Mä en ole, anteeksi, mulla on muuten väärä, mä tajusin, mä oon unohtanut väärän käyttöön. Ei se haittaa mitään tässä tapauksessa. Mä käytän tätä kuitenkin. Esittelen siis tosiaan tämän melee-aseen tässä vielä. Tämän erikoisuus on juu se, että kun sä meleetät vihollista, niin sä saat... mä sanoin muuten väärin tuossa aikaisemmin, se on tota... Movement speedia 30% ja reload speedia 40% 10 sekunnissa. Mä sanoin 40 aikaisemmin, anteeksi siitä. Ja kuitenkin, mä tykkään tästä, koska sun ei tarvii oikeasti lyödä vihollista ja se on, niinku sä 10 sekuntia, saat tommoset hienot boostit. Ja sen lisäksi mulla on tässä toi Echo, mikä näkyy sen alapuolella. Echo on semmoinen, että niinku se lukee, että kaikista... ei melee damagesta, mitä on tapahtunut 10 sekuntia sitten, tai mitä sä oot tehnyt 10 sekuntia viimeisen 10 sekunnin aikana, niin ne menee sun melee damageen. Eli seuraavan kerran, kun sä lyöt vihollista, niin sä teet 10% melee damagea kaikesta siitä, mitä sä oot tehnyt viimeisen 10 sekunnin sisällä bonus damagena. Ja sit se resettaa se bonus sen jälkeen. Mä tykkään käyttää tätä. Toinen, mitä mä suosittelen, jos tota, tykkää hakata vähän enemmän porukkaa, niin on... mä nyt etsin sen täältä, pahoittelut siitä. Unbed. Eli kun sä meletät vihollista, niin sun seuraavan 10 sekunnin aikana sun kolme aseen laukausta on 50% extra damagea. Ja se on ihan hyvä, jos tykkää tosta. No on kaksi, mistä mä suosittelen, mutta mä itse preferaan tätä, koska mä en tykkää koko ajan hakata tota, vihollisia. Mutta nyt tuhotaan tää bossi vielä kerran. Mä toivon, että mä näytän tästä kaiken, mitä mun piti tästä aseesta. Ainakin ne tärkeimmät. Jep. No niin, mennään sitten. Mä en aio tälläkään kertaa kylläkään käyttää mun tota poweriani, tota jää voimaani. Koska se kuolee tosi nopeasti. Mä yritän maksimoida pellettien määrän sillä tavalla, mitä mä äsken käytin. Ensinnäkin mä teen näin. Mä aloitan tästä. Lyön tätä. Tapan sen. Jonka jälkeen... Tämä loppuu ammukset. Mitä se mitä? Otetaan vielä täältä tämä... Kun nää hyppii niin hemmetisti. Niin kuin näette, se kuuluu uran, kun räjähti vaan. Vähän tosta vaan. Mä lyön sitä... No se ei nytten... Se ei ottanut kauheasti siitä näin, että... damagea tuosta mun lyönnistäni, vaikka mulla oli tämä keppi käytössä, mutta... Siihen mun mielestä lasketaan ihan... Siis mun mielestä, mä en ole täysin varma, siihen lasketaan sun powerin tekemät damagetkin, eli tässä mun tapauksessa tämä... jäämyrsky, minkä minä teen... Niin sekin lasketaan siihen, se kuolisi luultavasti vielä nopeammin siitä meleestä. Mutta hei! Tästä videostakin tuli aika pitkä, mutta mä näytän tässä kaiken, mitä mun piti. Ja mä toivon, että tykkäsit tästä ja jos te tätä peliä joskus ajatte pelata tai
olette pelannut jo, niin jos et ole näitä aseita nähnyt, niin ainakin te nyt tiedätte, että millaisia aseita tässä pelissä on. Ja tässä pelissä speedi on aivan mahtavaa. Movement speedi siis vielä kerran toista. Joo, kiitos. Nähdään jollain seuraavalla videolla. Se on tältä erää. Näkemisiin.